Loistava liike! Aina saatana toi yksi mulla. Jee! Anna! Anna! Maali ettei miehiä! Siellä vaan!
Mikko, no noista, noisko sen maali pitäisi tehdä vai? Hyvä Jonttu! Hyvä Jonttu, hyvä Mikko! Siinä on kyllä, kun Niko pääsi liippaamaan, niin siellä oli mennä. Ja se ei jäänyt siihen, että on sama linja. Tapahdu mitään. No niin, peli käyntiin, Pape, nytteen! Ei mitään. Vielä Pertsa, vielä! Älä Riko. Eikä kulmaks, voi jumppu. Hyvä Jakke! Käänny! Hieno peli, Samu! Patru! Hyvä Anna, hyvä pyry! Kandeella messin.